Jallu, pettymys on varmaan se päällimmäinen tunne nyt tällä hetkellä, kun tasaisen ottelun jälkeen hävitään yhdellä maalilla, joka oli rankkumaali ihan viimeisellä minuutilla. Kerro kuitenkin päällimmäiset fiilikset sitten pettymyksen lisäksi. No joo, kyllä ollaan totta kai pettyneitä lopputulokseen, että mokataan itse 2 pilkkua. Ja sitten kaveri tekee ihan loppuhetkillä ja peli tavallaan loppuu siihen, mutta sitten mistä mä oon tyytyväinen, niin oikeastaan 2 asiaa. Että se pelin trendi oli meillä nouseva ja peli kehittyi ja pystyttiin muutoksilla tuomaan sitä peliä paremmaksi. Ja osoitettiin myöskin, että pystytään ihan liigan kärkijoukkoita vastaan pelaamaan tasaväkisesti. Myös se, että kaikki ekajakson pelaajat, jotka oli aloituskokoonpanossa, niin heillä on sopimus myös ensi kaudeksi. Eli sinänsä näyttää ihan lupaavalta. Ja otetaan tämä pieni pettymys tästä pois, niin meillä on ihan hyvät mahdollisuudet tavoitella edelleen sitä europelipaikkaa. Et siihen nähdään esitys lämmittää. Niin, Inter lähti hyvin energisesti tähän otteluun. Oliko Interin otteet tässä ottelussa semmoiset, kun halusit nähdä? No oli, että se uhrautuvaisuus puolustussuuntaan ja sitten olisi vähän voinut toisella jaksolla olla parempia niissä positiivisissa tilanteen vaihdossa ja olisi saatu pelin painopistettä enemmän sinne KuPSin puolustuskannalle, mutta tällä kertaa kävi näin. Interin boksissa nähtiin muutamia hyviä pelastuksia puolustajilta sekä Eetulta. Minkälainen KuPS oli tänään hyökkäyspäässä vastassa? KuPS aloitti tosi hyvin ja on paljon isokokoisia vahvoja pelaajia. Et siinä nähden meidän puolustuspään pelaajat puolusti hyvin boksia ja hyvin uhrautuvasti ja oltiin valmiita siihen kovaan kontaktipelaamiseen. Et kyllä mä oon ihan tyytyväinen sinne alakerran esitykseen. Miten meidän yläkerran olisi pitänyt tehdä toisin, että me oltaisiin saatu sieltä voittomaali itsellemme? No pari maalia tietysti. Timo käy niin kuin vähän sääliksi, että hän loi tosi hyvin hommalla juoksulla ne 2 pilkkua ja sitten totta kai epäonnistumiset niissä, mutta pystytään olemaan vaarallisia edelleen. Mestaruussarjan kotiavaus tosiaan tänään täällä Turussa ja vielä on 3 ottelua jäljellä. Millä eväin lähdetään näihin? No sinänsä ihan luottavaisin mieli, että meillä on kuitenkin hyvä pelaajatilanne, että vaikka muutama pelaaja tippuu, niin meillä riittää rosterissa laajuutta ja leveyttä. Ja sitten taas ajatus myöskin, että saadaan vähän laajemmalle pelaajamäärällistä tavallaan pelejä alle, koska sitten jos halutaan mennä päätyyn saakka siihen lopussa, niin niitä pelejä tulee tosi tiivillä tahdilla. Kiitos Jallu haastattelusta ja Kiitos. Seuraavia kohti. Kiitos. Iiro, tasainen vääntö tänään KuPSia vastaan ei tuonut valitettavasti pisteitä. Sulta nähtiin hyvin energinen esitys. Mitä mietteitä vanhan seuran kohtaamisen jälkeen on mielen päällä? No oli tietysti mukava päästä vääntämään noita viime kauden joukkuelaisia vastaan. Paljon tuttuja oli vastassa ja kyllä se aina on kiva vääntää kavereita vastaan. Tuntuiko heti ottelun alusta asti, että panokset tässä ottelussa on kovat? No totta kai, että mestaruussarjaa pelataan ja joka pisteen merkitys on niin kuin elintärkeä. Ja me aloitettiin hyvin peli ja niin pelattiin muutenkin hyvää peliä, mutta tällä kertaa ei tullut tulosta. Niin, reilu 90 minuuttia pelattiin ilman maalin maalia. Mitä olisi pitänyt sinimustien tehdä toisin, että oltaisiin nähty jo ehkä ensimmäisellä puoliskolla tai varsinaisella peliajalla maaleja? No tietysti oli saumat tehdä maaleja, siinä oli pari pilkkua ja muutenkin oli niinku aiheita tehdä niitä maaleja, että niinku näin kovaa vastustaja vastaan, niin jos ei itse tee niitä maaleja, niin sit se monesti menee niin, että sit se kaveri tekee. Minkälainen KuPS tänään tänne Turkuun saapui? No aika odotettu, että niinku mun mielestä me pelattiin hyvin, miten oltiin sovittu ja saatiin ehkä niin kuin pahimmat KuPS-aseet pois käytöstä. Ja niin mielestäni pelattiin tosiaan, niin kuin sanoin, hyvä peli noita vastaan ja viettiin ne ehkä niin kuin vaarallisimmilta maalipaikoilta pois. Kyllä, hyvin tasainen vääntö ja melkein pysyi tasapisteet sinne tai tasalukemat loppuun asti, mutta tästä jäätiin pisteitä. 3 peliä kuitenkin vielä mestaruussarjaa jäljellä, niin millä tavoin näistä lähdetään pisteitä kairaamaan? No ei mitään, niin otetaan tästä pelistä tietenkin hyvät jutut mukaan ja sitten se on vaan fakta, että pitää olla kliinisempiä noissa viimeisissä peleissä, että tulos tulee ja saadaan niitä pisteitä ja sitä kautta sitten saadaan semmoista voittamisen kulttuuria sinne niin playoffeihin, että päästä sitten Eurooppaan vielä. No niin, näin tehdään. Kiitos haastattelusta. Kiitos.